Sitten, vaikka onkin näin märkää, niin lähdetään tästä Pikkusoratie seikkailulle. Koskikallion tie. Tääkin kylttejä siinä alle. 30 rajoitus ratsastajia. Tää siinä lukkaa. Ajaa varovasti pyhäalueella leikkiviä lapsia ja kotieläimiä. Täällä on ehkä silta. Perhana on vaikeeta oli googlettaa, että onko siinä vielä silta. Mutta kyllä mä siihen päädyin, että on. Kohtapa ton näkee. Joo, jos kuvaa tällä 24 millisellä Kinoa vastaavalla, niin siinä on paljon parempi valovoima kuin tässä äskeisessä laajakulmassa. Niin tää oli aivan turha tämä peleko siitä, että tie olisi liejua. Tämä on ihan kuiva. Parempi niinku sen märkyyden tai kuivuuden puolesta kuin asfaltti. Mutta joo, täällä pitäisi olla, oliko se nimeltään Savikoski? Vanha, eikä se ruukkipaikka, vai oliko se sahapaikka vai joku? Niin sillä on ehkä silta. Se löytyy tosi paljon kuvia siitä pelkästä koskesta. Mutta ei sitä sillasta niin juuri mitään. Löytyi kyllä jotakin, mutta niistäkään ei voi olla ihan täysin varma, että onko ne just siitä sillasta ja onko ne vaikka alle 10 vuotta tuoreita. Paranee vaan, päästiin tämmöiselle polulle, aika jyrkkä, niin käyttäenpä molempia käsiä. Kyllähän täällä on silta. Hieno silta on. Aivan nätti koski. Oletko sä ihan siellä? Sulla ihan verkko. Aivan nätti paikka. Siltakin on siis uusi. Ei ollut kuvissa näin uutta siltaa. Joo. Minkäs mulla lähtee reitti tästä? Lähtee tänne oikealle. Hieno paikka. Ihana kuvata viimein, kun alkaa nähdäkin jotain. Moro! Tiesitkö, että täällä ei ole ainakaan 2 tuntiin satanut? Häh? Täällä ei ole ainakaan 2 tuntiin satanut yhtään. Okei, joo. Kattoo sadetuskaa. Toivon, että siellä automaattikahavilassa olisi ollut. Mitä? Toivon, että siellä automaattikahavilassa olisi ollut ja sitäkin saanut kylätä tämmöstä, mutta vittu. Niin. Mutta siis kiva, että suklaapatukkaa oli ja niin. et ottanut jäätyneen. Mä otin semmosen pakastetun marja välipolla. Ei se tietenkään lusikoita ollut, mutta kyllä mulla itellä oli. Joo. Joo. Itse unohdin vielä pullon sinne ja Ai. onneksi huomasin kilometrin jälkeen ja Joo. siitä mennyt takaisin vielä. Aivan. Tein ottanut uuden kierroksen kahvia. Tosi kiva paikka tommonen. Tosi kiva paikka tommonen kyllä. On joo. Joo. Miten se kulkee? Ihan hyvin. Vielä pari tuntia. 2 tuntia ennen auringon nousua vesittää ja oikein vielä heräsin. Väsymystä niin miten puolella. Joo. Kyllä se niinku kahvilan lähdön jälkeen, niin vähän turhalla ihan. Aivan. No, mä en oo kahvia muuta. Mä otin siitä kaakaan nyt. Mutta milloin olisin viimeksi juonut jotakin kuumaa juota. 8:30 aamulla. Saavutaan Pielaveelle. 300 kilsaa ruskaa nyt. Laitais olla takana. Tää sitä takakis aamulla. No on mä nyt oikeesti miettinyt. Mutta kerron vielä teille. No kyllä nyt täytyy myöntää, että ne gravel-sekoilut, vaikka olikin hienoja, niin kyllä ne söi aika paljon voimavaroja. Se oli sitä nousua niin järkyttävää paljon. No ei nyt järkyttävän paljon oikeesti, mutta ois vaan päässyt aika paljon helpommalla sitä isuotietä, mutta nyt ei tänne nyt helpolla tultu pääsemään. 2600 on nousua, toki se on sieltä ihan Kouvolasta asti. Olisi mielenkiintoista tietää paljonko siellä vaikka jollakin vähän tasaisempaa tietä pitkin ajaneella on tullut nousua. Voihan se olla, että on tullut vaikka ihan yhtä paljonkin. Veikkaan, että se on ollut vähän loivempaa.
Siellä näkyy S-kauppa. Mennäänpä hakemaan sieltä syötävää. Huomenta. Joopa, kyllä teki hyvää syödä. Välillä jotakin vähän muutakin kuin pelkkää sokeripatukkaa. Ihan mahdottomia ei syönyt kuitenkaan, kun mä ajattelin, että polkis sitten tuohon Kiuruveelle. Ja jättäis siellä lounaspuffaan tosiaan. Nyt on tullut polettua se 15 kilsaa tuolta Pielaveeltä ja 39 on siellä Kiuruveelle. Jäljellä ja se ABC varmaan 40 tai 41. Se oli aika lailla ruuhkaa siellä Pielaveen S-Marketilla. Olisiko siinä ollut 8 tyyppiä? Suosittu paikka. Ei ole umpikuja polkupyörille eikä kävellä. Ei tuu ketään. Onpas miellyttävä pujottelurata tässä. Saavutaan ABClle. Vähän turha aikaisin. Silleen niinku nälän puolesta, mutta ei tällä ihan hirveästi ole vaihtoehtoja, jos haluaa buffaa syödä ja samalla vaikka ladata asioita. Täällähän on muitakin. Ei yllättänyt. Tänne näin. Ensimmäinen sivu. Ihan. Tähän mä sanonut, että suot on ihan aliarvostettuja. Tää tuli käytyä siinä ABC:llä syömässä. Oli vähän turhan tehokas tauko, kun ei ehtinyt ladata kaikkia laitteita täyteen, mutta kepsi tuli ladattua johonkin 85-87. Sillä oli nauhoitettu siis 3,5 kilsaa ja siinä oli vielä 57 pinnaa jäljellä. Ja siinä on siis hyvin tiheä tallennusväli. Ja sainpahan ensimmäisen tuubijaksonkin internettiin. Tähän tuo tauko olisi ollut 40 minuuttia, 35. Teki kyllä hyvää syödä niin oikeita ruokaa. Mä oon tässä viihyttänyt itseäni nyt sitten ajattelemalla tai laskeskelemalla erilaisilla keskinopeuksilla, milloin mä oon se parkourin alussa ja milloin mä oon se Alassalmen lossilla. Niin. Tällaista. Lähdin tuolta Kiuruveeltä, niin tuli välillä vettä ihan kunnolla taas. Välillä taas semmoista kaiken kastelevaa tihkua. Ja suurimmaksi osaksi kop on ollut melko kuivaa. Tässä meillä on Pyhännälle 24 kilsaa sellaista, että vesipullo ja ostaa vähän hätäkokista. Tai ei edes hätäkokista, tähän on tuolla alhaalla. Siihen koskettukaan. Mutta tavallisia hätäkokiksi. Aika pikkusia. Myönköhän siellä kaupoissa niitä 0,3 pulloja yksitellen. Kai niitä myy. Voisi olla hyviä. Tästä 2 pientä 0,20 tölökkiä. Tarpeeksi pieniä annoksia, ettei tarvitse vettää kaikkia kerralla. Ja pullo olisi siihen parempi. Tää on yllättävän vähän tylsä tämä tie, vaikka tämä onkin veetty aika viivottimella paikotelle. Ja kun ottaa huomioon, että ajettiin tää Susannan kanssa talvipäivän seisauksessa. Mutta silloin oli se 12 pakkasta ja vähän enemmän lunta, niin tätä mennään niinku samaksi itse tunnista. Mitä oot sanonut? Ajat pikähtää. No niin sopivasti tulee paikka, minkä mä tunnistan, koska tässähän me pysäyttiin. Päästy Pohjois-Pohjanmaalle. Pois Pohjois-Savosta. Tällaista ollaan jo. Ja sen kunniaksi meillä on pikkusen sinistä taivastakin tuolla. Joku illuusio varmaan. Lähestytään tässä Pyhäntöitä. Alkaa näyttää vähän siltä, että se tulee aurinkorasva tarpeeseen. Tätäkin ruskassa.
alkas kohta olla 400 ruskaa ajettuna. Ihan vielä tiedä, onko just tullut täyteen vai ei, mutta näillä ujaa. Siinä on aukas tauko. Saleesta äkkiä päätin etukäteen, että ostan sieltä niin kermaperunat. Kiitos Tero vinkistä. Voi olla ihan hyvä, kun suuta kuivaa, niin syö jotakin rasvasempaa kermasta. Sitten niin räppi ja vaniljakastiketta ja kola. Ja koko taukoa meni ehkä 10 minuuttia. Siinä aikana keikasin vähäsen kuivata sukkia ja ladata kännykkääkin. Mutta sitten vajaa 30 kestillä, niin se voisi viimeinkin koettaa käydä vessassa. Pahalla lähestyy, mutta niin lähestyy myös tarerintana. Tulee suoraan kohti. Saa nähdä kumpi ehtii parkkourin alkuun ensin. Mä veikkaan, että mä kastun joka tapauksessa sieltä pois, ei alta pois ennen kuin tuolta päälle. Alkaa olla jo aika rokuomaisia maastoja. Kohta nuojua neittävää, mitä näitä olikaan, mutta sitä ennen haetaan täältä pari ruutua. Kerran täällä ollaan, niin oiko on kivan näköinen tie. Näyttävää tietä. On vaan saatu hiekkatiestä harvinaisen möykkysä. Tää on näitä juuria aika paljon. Tässä näköjään joku luikerella on vähän käärmeen jälkiäkin tänne pyörällä välillä. Hienoa pätkää. Se maastuu. Vähän on möykkistä vaan, kun just noita juuria ja sitten vesien valuuttamana noita. Miksi noita nyt sanois? Minä tiedä. Tommosia valleja, mitä vesi puskee noita hietoneulasia ja muuta paskaa. Niitä aivan järkyttävän paljon. No, mutta ne kuuluu tämmöisen maastoon. Saa nähdä, sillä Rakkasade on jo vieressä tuolla. Ja mun pitäis mennä pikkusen niinku sitä kohti etuvasemmalle. Ja jos mä katsoo oikein, niin se tulee kans pikkusen mua kohti etuoikealle. Tiukkaa tekee. Ja lähdetään siitä, että vähän kuitenkin kastuu. Vähän pehmiä. Anna se otse. No, ja sitten päästiin vanhalle Oulu-Kajaanin maantielle. Siitä päästään sanoa, että lähti nyt tuolla vasemmalle. No me on kaikki lähdetty tuolta Kouvolasta eilen illalla.